Ja otetaan sitten Mika, jolle annetaan saman tien uusi lempinimi, Mika Polkupyörällä. Toimiiko? Se käy. Okei, mennään tällä siis. No mikä se sun mielestä on? Siis huippupelaajia vuosi toisensa jälkeen, nimenomaan huipputaitavia yksilöitä, mutta myös niin, että te pelaatte todellakin joukkueelle. No kyllä, että tää on joukkueen lajia, ei siellä pelkästään yksilöinä pärjätä. Että huippujoukkue oli kyllä kasassa. Sullakin on Suomen mestaruuksia, sulla on maailmanmestaruus taskussa ja 30 on ensi kesänä, niin joku alkaa painaa jaloissa, kuitenkin vanha mies. No kyllä pikkuhiljaa, mutta kyllä sitä vielä jaksaa. Tämä pitää ihan luottaa, se oli heinäkuun 13. päivä ja se on nimenomaan siis tänä kesänä. Mika Pyörällä täyttää 30 vuotta. Jos me tehdään nyt jo sopimus, että heinäkuun 13. päivä me rakennetaan lavaa, tehdään puitteet, niin tää yleisö kuitenkin tulee. Juhlataanko sun 30 sitten täällä? Joo, mä oon mukana. Niin on jengikin. Ja seuraavaksi numero 50, Juha-Matti Aaltonen. Heti ensimmäisessä pelissä 1+1 Tanskaa vastaan. Päätteeksi maailmanmestaruus, ylisanoja sieltä sun täältä. Millaisia on nämä viimeiset viikot sulle oikein ollut? Kovia. Avaa nyt hieman, missä mielessä, niin kun jos ajatellaan sekä kisojen aikana että sitten sen jälkeen? No, silloin kisojen aikaa niin koko ajan mentiin aika päivä kerralla ja välillä oli aika raskasta ja oli pitkiä päiviä ja otteli pelejä. Ja nyt on sitten menty vaan tässä vähän niin kuin virran mukaan. Miltä se virran mukana meneminen on tuntunut tämmöisissä jameissa? No onhan tää ihan uskomatonta. Mä oikein sanoa. Täällä on, niin kuin näkyy, niin täällä on faneja aika paljon myöskin numerolle 50. Mitä veikkaat, että miten Iissä otetaan sut sitten vastaan, jos siellä jonkunnäköisesti vielä järjestetään? No en tiedä, että kyllä tää on aika vaikuttavaa. Että toivotaan, että kai sielläkin joku ottaa vastaan. Hienoa, mahtavaa homma. Kiitos paljon. Juha-Matti Aaltonen. Ja arvoisa yleisö, seuraavaksi Lasse Kukkonen ja sieltä lähtee ensimmäinen. Muistakaa olla kiltisti sen paidan kanssa. Lasse, säkin oot SM-liigassa edustanut ainoastaan Oulun Kärppiä edellinen kausi 0506. Kaikkihan tän haluaa tietää kuitenkin. Vieläkö me joku päivä nähdään Lasse Kukkosen yllä kärppänuttu? Kyllä mä uskon, varsinkin tämmöisen tilaisuuden jälkeen näin paljon ihmisiä, niin ilman muuta. Eli me ollaan valmiita siihen, että Lasse pelasi vielä joskus Kärpissä vai? Siinä mielessä pelaa, jos kuulee mitään, koska tuo teidän elämällä on ihan terhakka, niin eiköhän tässä lähde vaikutkin korvista. Sullakin on mitskuja, vaikka millä mitalla on olympialaisista, on SM-liigasta, on nimenomaan nyt sitten maailmanmestaruus. Mitä nämä kauden päätökset oikein merkkaa teille, kun tuntuu, että sunkin suuntaan noita sikiä kerta toisensa jälkeen? No joo, mitaleita on, mutta jos olisin tiennyt, että bileet on näin hienot ja ihmisiä on näin paljon, niin olisimme aikaisemmin jo voitettu. Kiitos teille. Se on aika hyvin sanottu. Joten toisin sanoen, nyt kun nämä bileet tiedetään, miten hyvät ne on,